tuollakin 3 hyökkääjää jäällä samanaikaisesti ja heistä Wiedenski nappaa kiekon ja vierestä Nikkilä tulee mukaan. Wiedenski laukaa maalin! HPK voittaa ja jatkaa voittojen tiellä. Marek Wiedenski on tämän ottelun jatkoajalla ratkaiseva pelaaja. Kellot pysähtyy aikaan 63-47 ja HPK ei vielä tänäänkään 3 pisteen voittoon pääse kiinni, mutta yhtä kaikki voitto. Sen sijaan JYP kärsii toisessa pelissä peräkkäin tappion nimenomaan jatkoajalla. Marek Wiedenski tekee kauden 8. maalinsa ja päättää samalla 10 ottelun maalittoman putkensa. HPK pelasi 213 minuuttia 29 sekuntia putkeen ennen pelitilanne maalia, kunnes Aleksi Laakso tasoitti 3. erässä ja Marek Wiedenski on voittomaalin tekijä. JYPin osumasta vastasi tänään Jani Tuppurainen.